Kaupunginvaltuuston kokous alkaa ja nimenhuuto päättyy. Valtuuston vahvuus on 67. Julistan kokouksen lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Totean nyt tässä vaiheessa sen, että minun mielestäni näyttää nyt vahvasti siltä, että samat valtuutetut, jotka ovat pitäneet juuri puheenvuoron, varaavat saman tien uudestaan puheenvuoron, kun ovat edellisen puheenvuoron pitäneet. Ja toivon todella, että kun tätä asiaa on käsitelty jo viime valtuuston kokouksessa, jolloin se ei pöydälle, silloin käsiteltiin useita tunteja, nyt olemme kohta keskustelleet tästä kysymyksestä 5 tuntia, niin toivon todella, että valtuutetut pitävät nämä puheenvuoronsa tarpeesta. Aina kun toimittajien juttujen kautta alkaa keskustella, arvoisa puheenjohtaja. Nyt keskustellaan ratikasta. Niin, eli ratikasta tai mistä tahansa, niin silloin helposti menee sekaisin ja keksii omasta päästään asioita. Olen jo tehnyt päätökseni asiasta. Älä sekoita päätäni faktoilla tai älä hämennä minua tosiasioilla. Olen kauppakeskittymä. Aika on loppumassa, mutta voinko vielä jatkaa vai otanko uuden puheenvuoron? Tätä keskustelua on käyty nyt viimeksi ja tänään noin 10 tuntia. Sitten voi pyytää uutta puheenvuoroa. Se on valtuutetun oikeus, mutta edelleen vetoa valtuutettu. Ja toivon, että tätä keskustelua nyt enempää pitkitetään. Ensimmäinen raitiotiekomiteahan aloitti työnsä jo vuonna 1907. Suunnitelma valmistui vuonna 1914 ja kaupunki varasi jo rahat hanketta varten budjettiin, mutta ensimmäinen maailmansota pysäytti hankkeen. Raitiovaunulla ei väistetä eteen ilmestynyttä jalankulkijaa, lasta, pyöräilijää tai autoa. Sanoiko se haitatun todellisuutta? Jää tämä juna sinne lumihankkeen tavallaan, niin kuin, että se ei pääsekään etenemään. Kun ne ihmiset rämpii siellä sitten lumessa sinne, että ne pääsee edes tien viereen. Että ne... Bussien renkaiden aiheuttama vamma on aina lievempi kuin raitiovaunun kiskopyörän. Että kun puhutaan mukamassa samasta asiasta, mutta puhutaankin eri asiasta, niin asiat saadaan hyvin sotkuiseksi. Kun ratikkaa ei rakenneta, myös luontoa säilyy enemmän ja liito-oravakin kiittää, kun ratikkaa ei tule. Monesti mietitään paljonko on miljardi. On se enemmän kuin miljoona. Se on tutkittu asia, että työttömät leimautuu pienillä paikkakunnilla ja niiden on siellä hankala elää. Tänne on helppo tulla Tampereelle. Täällä on perhaasti muitakin työttömiä. Sitten voidaan kimpalailla ratikalla ympäriinsä, kun ei muuta tekemistä. Liikenne tukkeutunut, niin totta kai on selvää, että Velto meistä paikalles nyt. Kalervo Kummola, jota uskoisin, että kokoomuslaiset arvostavat, on todennut, että puolueeton taho Keski-Euroopasta tulisi saada arvioimaan lopullista hintaa, että sen me päättäjät olemme Toivon nyt, että valtuutetut rauhoittuvat. Käydään nyt tämä keskustelu loppuun. Tätä on käyty nyt niin monta tuntia jo, että toivon, että saadaan pian asiapäätökseen. Olkaa hyvä, valtuutettu Kaleva. Kiitos puheenjohtaja. Että sen me päättäjät olemme tamperelaisille veronmaksajille velkaa. Tässä aika loppuu, otan uuden puheenvuoron. Kuinka paljon teillä on vielä esityksiä esimerkiksi tekemättä? Onko teillä vielä esityksiä tekemättä? Voitte tehdä ne nyt kaikki kerralla niin, ettei ainakaan sen takia enää tarvitse ottaa uutta puheenvuoroa. Kiitos. Aluksi kannatan valtuutettu Aila Dundar-Järvisen tekemään. Ja se on käytännössä 3-4 minuutin välein yhtä junaa se Hämeenkatu. Niin haluan kysyä, missä te olette käynyt koeajamassa tai kokeilemassa sitä nykyaikaista sähköbussia? Itse olen kyllä käynyt Wall Streetillä ja siellähän on se iso härkä, jolla on ne valtavat pallit. Ja kuulemma kun sitä tällä lailla kokeilee, niin saa vaurautta. Ratikka on myös sanottu hiljaiseksi ja vähän häiriöitä aiheuttavaksi kulkuneuvoksi. Kuinka kun tulee lumikelit, pakkaset, jäätä on kiskoilla ja sinne suihkutetaan hiekkaa liukkauden estämiseksi. Kirskuminen ja kolina on todellista. Siellä äänettömyys voi tehdä kyllä. Se ei ole todellakaan, jos puhutaan esteettömyydestä. Kuurot ei kuule sitä. Kun kiskot kuluvat, niitä joudutaan uusimaan myös. Ja tästä irtoaa raskasmetalleja. Onko näihin kiinnitetty huomiota?
Ja sitten ne ei ensinnäkään havaitse sitä, kun ne on yleensä väritykseltään semmoisia. Mä oon itse törmännyt tähän ongelmaan tuolla, kun maailmalla on liikkunut. Joku täällä muuten kertoi kielisessä kokouksessa, että oli jäädä junan alle. Niistä muodostui hyvin tämmöinen skitsofreeninen olo. Ihmiset tekee paljon junan eteen hypätessään itsemurhia. Ja se on nähty Helsingin päässä metron kohdalla ja myös ympäri maailmaa, että koska se on hiljainen juna, sillä ei kuule kokonaan ääntä ollenkaan. Ja sitten kun ruvettiin seuraamaan vähän sitä, että minkälaisia työntekijöitä siellä on ja mistä maasta, niin kaikille tuli samanlaiset haalarit, ettei niistä vaan olisi erottanut millään, että kuka mistäkin on. Nyt tämä alkaa ihan oikeasti tuntea puhtaasti kiusanteolta, kun täällä on edelleen samoja valtuutettuja peräjälkeen pyytää uudelleen ja uudelleen puheenvuoroja, jotka he ovat jo kerran käyttäneet. Ja täällä on kuultu aivan täsmälleen samoja puheenvuoroja nyt useita kertoja. Mutta jos niiltä lapsilta olisi kysytty, vaikkapa jonkun Hämeenkadun yrittäjän lapselta, että haluatko ratikan, se tarkoittaa sitä, että isä ja äiti menee konkurssiin, te ette enää saa leluja, ettekä saa jouluna lahjoja, ettekä pääse matkalle. Niin silloin ne lapset eivät varmasti sitä ratikkaa haluaisi. Onko nyt todella niin, että valtuutettu Kaleva on edelleen pyytänyt puheenvuoroa? Edellisessä puheenvuorossa käytiin jo läpi ilmeisesti lehden kommenttipalstaa. Ja se oli tarpeellinen puheenvuoro teidän mielestä. Nyt olette edelleen pyytäneet puheenvuoroa, niin onko nyt todella tarpeen? Ja aiotteko vielä pyytää sitten sen jälkeen uutta puheenvuoroa? Luuletteko tosiaan, että se Audi-mies ajaa ensin väärään suuntaan ja jättää autonsa liityntäpysäköintiin vandalismin kohteeksi ja sitten ajaa ratikalla keskustaan? Kyllä hän ajaa mieluummin suoraan autolla keskustaan. Ja terminologia on tätä luokkaa, että kaupungistuminen on megatrendi ja niin edelleen. Siis se on sellaista kielenkäyttöä, joka mun mielestä ei niin kuin enää pure ihmisiin. Sitten mä mietin noita, kun tämä maisemallinen arvo tässä. Me nyt kaadetaan aika merkittäviä puustoja tässä ihan Itsenäisyyden kadulla ja Hämeenkadultakin häviää näitä hienoja puita. On tullut epäilys sen siemen, että meidän 5 hengen pormestari Plutuna kykeneekö ne luotsamaan kaupunkiin eteenpäin taloudellisessa mielessä? Olen saanut varmaan monet muutkin, mutta todella ikävää, painostavaa viestiä muun muassa Facebookissa ratikan kannattajilta. Eli joudun jopa irtaantumaan Facebookin yhdestä ryhmästä, koska siellä mentiin jo niin pahasti henkilökohtaisuuksiin ja vihapuheeseen. Ja haluaisin vielä kysyä, että mihin on Kalevan APC kadonnut kartalta, kun suunnitelmassa sillä kohtaa on raiteet? Jo hyvin varhaisessa vaiheessa poliittisella urallani omaksuin ajatuksen, että mitä itse et tiedä, sitä et tiedä. Minusta on siis aika törkeätä syyllistää täällä niitä ihmisiä, jotka yrittää puhua järkeä ja esittää faktoja. Valtuutettu Kaleva. Arvoisa valtuuston puheenjohtaja, kiitän puheenvuorosta. Kovasti ystävällistä, että täällä saa puhua. Tuo lehden kommenttipalsta, jota siteerasin, kertoo kuntalaisten mielipiteitä.